Terhi Venesarjan kuuma ulkuus. Pienelläkin koneella kevyesti plaanaava, turvallinen kaksikuorirakenteinen ABS-kestomuovivene. Terhi Fan 405 on yleisvene jokaiseen käyttöön, kaikille veneilijöille. Terhi Fan on pelkistetty 5 hengen vene. Keulassa on vetoura tartunnan helpottamiseksi. Penkkeihin on kiinnitetty matkustajia varten tartuntakaavat lisäämään turvallisuutta. Ohjauspulpetti kaapeleineen on lisävaruste. Takapenkin alla on lukittava tavaratila, niin polttoainetankkia kuin muitakin venevarusteita varten. Tankin kiinnitystä varten on vakia varusteena kumiköydet. Pohjatulppa helpottaa veneen tyhjentämistä sade- ja roiskevedestä. Ja Terhi Fan on kevyt soutaa, se on kelinsä ansiosta suuntavakaa myös tuulessa. Niin, ja airottavat luonnollisesti vakiovarusteena. Terhi Fanin suunnittelussa on lähdetty siitä, että veneen on noustava pintaliukua, plaanattava ja pienellä moottori. Veneen ja moottorin yhdistelmän pitää olla edullinen. Samalla minimoidaan pienellä moottoriteholla polttoainekustannukset. Jo 8 hevosvoiman moottorilla nousee Terhi Fan 1 hengellä kevyesti liukuun ja saavuttaa 13 solmun nopeuden. Samalla moottorilla ja 2 hengen kuormalla päästään 11 solmuun. Ehkä sopivin moottori tähän uutuusveneeseen on noin 10 hevosvoiman tehoinen. Meillä oli koeajotilanteessa 9,9 hevosvoiman kone ja sillä saavutimme 1 hengen kuormalla 20 solmun nopeuden. 2 hengen kuormalla pääsimme lähes 17 solmun nopeuteen. 3 hengellä vene kulki vielä 5 solmun nopeudella. Ja kun se lastattiin 4 aikuisella, saavutettiin venelehden venetutkalla mitattaessa runsaan 12 solmun vauhti. On selvää, että suurempi koneteho jättää voimareservejä, eikä näin ollen aina tarvitse ajaa kaasu täysin. 15 hevosvoiman koneteholla ja 1 hengen kuormalla saavutettiin runsaan 2 hengen kuormalla päästiin runsaaseen 18 solmuun. Ja 3 hengen kuormalla 15,5 solmun vauhtiin. Neljällä hengellä kuormitettuna ja 15 hevosvoiman moottorilla varustettu Terhi Fan kuljetti 14 solmua. Ja vielä 5 hengen kuormalla päästiin noin 10 solmun vauhtiin. On selvää, että 5 aikuista vain 4-metrisessä. Terhi Fan selviää tästäkin ilman, että tarvittavaa turvallisuusmarginaalia alitetaan. Vaikka nopeuseroa 9,9 hevosvoiman ja 15 hevosvoiman koneilla ei ole paljon, on ero samalta viivalta lähdettäessä kuitenkin varsin selvä. Kuten sanottu, Terhi Fan 5 on hauska ja turvallinen yleisö. Se on nopea ja materiaalinsa sekä rakenteensa ansiosta kestävä.
Terhifan 405 on miellyttävä kovassakin aallokossa, niin merellä kuin järvillä. Terhifan on oikea vene sinulle, joka kaipaat nopeaa mökkivenettä, kalavenettä, yleisvenettä tai yhteysvenettä, jolla voit hoitaa päivittäiset kuljetustarpeesi. Meiltä Terhi ABS kestomuovivenettä myyjiltä kysytään vieläkin usein tämän materiaalin kestävyydestä. Meiltä pyydetään tietoja, joissa sitä verrataan tavanomaisempaan veneen rakennusmateriaaliin luitemuoviin. Päätimmekin näyttää veneen kulutuskestävyyden ja teimme tätä varten myös luitemuovisen Terhi 245 jollan. Päämääränä oli vetää molempia rinnakkain asfaltilla niin kauan, että jomman kumman pohja menee puhki. Ensin kuitenkin veneet vaahalle. ABS-kestomuovista tehty painoi 45 kiloa ja luitemuovinen 49. Ja sitten vetokoet käyntiin. Kun näitä kahta materiaalia verrataan, on muistettava, että luitemuovin pinnalla on pintahartsi, jelkou. Tämän jälkeen on rakenteessa yhdestä tai useammasta lasikuitumatosta ja hartsista muodostuva laminaatti ja sisäpuolella vielä pintahartsi. Ensimmäinen vetokierros täyttyy. Sadan 50 metrin vedon jälkeen luitemuovisesta mainittu jelkoot jo kulunut pois. ABS-kestomuovisen jollan pohja on raappeutunut, mutta koska materiaali on homogeenista eli läpikotaisin samaa, ei minkäänlaiseen korjaustoimenpiteeseen tarvitse vielä ryhtyä. Mutta meidän kokeemme jäävät lisäyttämään jollien pohjia. Toisen kierroksen täytyttyä on luitemuovisen jollan pohjasta kulunut lisää jelkouttia pois, ja viimeistään tässä vaiheessa olisi pohja normaalissa käyttötilanteessa korjattava, jotta kosteus ei pääsisi imeytymään vaurioituneeseen laminaattiin. ABS-kestomuoviin on hankausjälkiä tullut lisää, mutta vieläkään ei ole syytä huoleen. Tätä homogeenista materiaalia ei tarvitse korjata ennen kuin siinä on materiaalin läpimenevä reikä. Ja jatkamme edelleen.
1050 metriä on täynnä. Olemme saavuttaneet päämäärämme, puitemuovista valmistetun jollan pohja on puhki. Kovimmalle rasitukselle joutuneet kölin reunat ovat kuluneet, kun runsaan kilometrin veto on nyt takana. ABS-kestomuovinen on vielä kestänyt tämänkin koetuksen. Päätimme jatkaa vetoa sen kanssa. Sen pohjan kuluttamista samalla lisäsimme jollaan miehen verran painoa. Lähes 3 kilometriä on tämän ABS-kestomuovisen terhijollan pohjaa kulunut. Mutta vieläkään meillä ei ole jollan pohjassa reikää. Pohjan materiaali toki on ohentunut, mutta mikäli käyttäisimme jollaa vedessä, voisimme tehdä sen täysin turvallisesti. Turvallisuutta lisää luonnollisesti myös se, että jollan kaksoiskuoren välissä on kauttaaltaan polyuretaanivaahto. Molempien jollien kriittiset kohdat, kölin takareunat olivat kuluneet. Kuitenkin ABS-jollassa uretaanivaahto oli edelleen täysin tervettä, eikä materiaalia puolella liikepalaan saakka. Uitemuoli oli samoin voimakkaasti hioutunut, mutta koska paino oli kölin koko pituudella, kesti tämä kriittinen kohta tämän vetokyvyn. Näyttää materiaalivahvuudet jollien kyljessä sekä sen, mitä tapahtuu, kun vasara on kylkiä. Uitemuovisen jollan kylkipalassa oli laminaatin säikeet katkeilleet sisäpuolelta. ABS-jollan kyljessä oli ainoastaan paha painauma. Mittasimme elektronisella mittarilla kylkien vahvuudet. ABS-kestomuovijollan paksuus oli runsaat 3 millimetriä ja uitemuovisen noin millin paksuus. Kestävä ja turvallinen vaihtoehto on aina ABS-kestomuovinen terhivene. Ne ovat kaikki iskun, kulutuksen ja sään kestäviä, ja ne ovat kaksikuolisia. Turvallista terhikesää ja terhimenoa.